Katsotaan kuinka hyvin mun oma ope tuntee, mutta millaisessa musassa mä tykkään? Vähän erikoiselta kuulosti, mutta sä tykkäät kyllä Suomi-iskelmästä, että ajotunnella menee. No sitä kyllä menee joo. No mikä mua kuumottaa sitten eniten liikenteessä? Punainen valo, jono takana, ylämäki. No on kyllä ollut pahoja paikkoja. Joo, kaikesta ollaan selvitty. No mikä on mun unelma-auto? BMWstä sä oot puhunut, että mä oon yrittänyt sua vähän kääntää pois siitä, mutta että ei sille voi mitään, että se on ilmeisesti nuorisosuosikkia. Onks mä enemmän varovainen vai itsevarma liikenteessä? Tuohon mä ehkä sanoisin, että tällä hetkellä sä oot vielä vähän varovainen. Ollaan kyllä menossa sitä aika itsevarmaa kohti. Että siinä pitää olla vaan varovainen, ettei sitä tule liikaa sitä itsevarmuutta. No jos joku töyttää mulle liikenteessä, niin miten mä yleensä reagoin? Pientä kuumotusta siellä, väri alkaa vaihtua naamassa ja hikikarpalot vähän tulee, mutta aika hyvin sä oot ottanut kuitenkin. Uskotko, että pääseks mä ykkösellä ajokokeesta läpi? Heittämällä. Se on hyvä. Se on tärkeä. Noniin, sit mennään. Sitten mennään. Lähdetään ajaa. Yes.